Markkinaraadissa puhutaan tänään vertaislainoista. Mitä ne ovat ja kuka niitä ottaa? Aiheesta ovat tulleet keskustelemaan tänne toimitusjohtaja Jouni Hintikka Fellow Financesta. Tervetuloa ja hyvää huomenta. Huomenta. Ja lakimies Paula Hannula Kilpailu- ja kuluttajavirastosta. Huomenta. Tervetuloa ja hyvää huomenta. Mutta ennen kuin mennään itse tähän pääaiheeseen, niin mennään markkinaariin tuttuun tapaan näihin viikon varren uutisotsikoihin, joista ensimmäinen on viikon lausunto. Nimittäin Yhdysvaltaan tuleva presidentti Donald Trump sanoi maanantaina, että Yhdysvallat aloittaa prosessin Tyynenmeren vapaakauppasopimuksesta irrottautumiseksi heti ensimmäisenä työpäivänä. Mitä mieltä olette? Onko Trumpille jäänyt vähän kampanjavaihe päälle? Jouni Hintikka. No siltähän se kuulostaa, mutta nythän tässä puntaroidaan, että onko Trump tekijä vai puhuja, ja sen tietenkin lähiaika näyttää. Paula Hannula. Joo, mielenkiintoista tosiaan nähdä, että missä asioissa kampanjavaihde on päällä ja missä taas sitten ei. Niin. Aika näyttää. Aika näyttää, ei ole vielä hirveän huolissa vapaakaupan tulevaisuudesta, vai pitäisikö olla? Ei. No mennään toiseen otsikkoon. Meillä on viikon talousennuste, nimittäin OP:n ekonomistit nostivat eilen julkistetussa suhdannekatsauksessaan Suomen talouden kasvuennusteita sekä tälle että ensi vuodelle. Ekonomistien mukaan erityisesti kotimarkkinoiden vire on ollut odotuksia parempi. Miten mieltä olette, onko tällaiselle optimismille nyt aihetta? Paula Hannula. Kyllähän optimisti kannattaa näissä asioissa olla, että siitä toivottavasti syntyy positiivista kierrettä ja pessimismi sitten pärjää itsekseen. Synkistelyaika on taloudessa nyt ohi. Onko näin, Jouni Hintikka? Toivon mukaan. Tietenkin ennusteet oli melko maltilliset, eli puhuttiin kuitenkin 0,1-0,2 prosenttiyksikön ennusten nostoista. Että siinä mielessä toivotaan, että ne on vielä suuremmat. Niin. Tietenkin todellisuudessa. Juuri näin. Mennään viimeiseen, ja se on viikon avaus. Alko nimittäin avasi heidän verkkokauppansa kuluttajille. Juomia ei kuitenkaan saa tilata kotiin verkkokaupasta, vaan ne pitää sitten myymälästä noutaa tai noutopisteestä. Miten mieltä olette, pitäisikö näitä tuotteita saada tilata suoraan kotiin? Jouni Hintikka. No ilman muuta. Mielestäni verkkokauppa, jos on avattu, niin sitten tietenkin toimitus aina kotiovelle asti. Että kyllä tänä päivänä alkoi on mahdollista tarkistaa, että kuka sen tuotteen tilaa, ja tietenkin varmistua, että sillä on täysi-ikäinen esimerkiksi tilaamassa sitä tuotetta. Paula Hannula. Niin, tietysti niin kuin eri verkkokaupoissa ei aina ole sitä mahdollisuutta, mutta että sitten tämän tyyppiset alkoholipoliittiset ja lainsäädäntöön liittyvät kysymykset ei ole minun tai meidän tehtäväkenttää, että missä määrin tässä sitten mietitään juuri sitä esimerkiksi sen iän varmistamista, kun luovutetaan sitten niitä tuotteita. Näin. Mut mennään tähän meidän tämän viikon pääaiheeseen, eli vertaislainoihin. Vertaislainoistahan puhutaan silloin, kun yksityishenkilö sijoittaja lainaa rahaa toiselle yksityishenkilölle. Miten nämä vertaislainat sitten eroavat joukkorahoituksesta? Jouni Hintikka. No ehkä tässä on terminologinen ero ja myöskin lainsäädäntö jo tämä tulkinta kerrottu. Eli käytännössä joukkorahoituslainat on yritykselle myönnettävää rahoitusta, ja siltä osin saaja on näissä tapauksissa eri toisissa. Vertaislainassa on kuluttaja, yksityishenkilö ja toisaalta joukkorahoituksessa aina yrittäjä tai yritys saajana. No minkä kokoinen tämä vertaislaina markkina Suomessa on? Onko siitä jotakin kattavaa tietoa? Valtiovarainministeriö joukkorahoituslainsäädäntöön valmistellessa arvioi, että 2015 vuonna tämä vertaislainamarkkinan osalta niin myönnettyjen luottojen määrä olisi noin 46 miljoonaa. Mutta tämä ei ole mitään julkista tilastotietoa, mikä se olisi sitten tällä hetkellä esimerkiksi. Miten te arvioitte tästä kuluvasta vuodesta? Kuluva vuosi ainakin, jos katsotaan meidän tilastoja, meidän kilpailijoiden tilastoja, niin käytännössä näyttäisi, että noin 70 miljoonaa euroa tulee olemaan välitettyjen luottojen määrä, ja meidän Fellow Financen osuus siitä on yli 50 miljoonaa. Jos verrataan tuohon edellisvuoteen, niin markkina on kuitenkin aika kovassa kasvussa Suomessa. Jouni Hintikka, minkälaiset asiakkaat näitä vertaislainoja teiltä sitten hakevat? Nämä ovat kuitenkin tällaisia vakuudettomia luottoja, eli niiden korot ovat varsin korkeita. No tällä hetkellä, jos me katsotaan meidän asiakas
asiakaskuntaa, noin 130 000 asiakasta on meiltä lainaa hakenut, niin jos me siitä piirretään tämmöinen keskimääräinen asiakas, niin käytännössä asiakas on noin 45-vuotias keskituloinen suomalainen palkansaaja ja hyvin tarkasti jakautuu Suomen väki jakaman mukaan Suomen kaupunkeihin ja haja-asutusalueille. Käytännössä perhekoko on pienet perheet kahden henkilön talouksista muutaman lapsen talouksiin. Noin keskimäärin, jos haluaa keskimääräistä asiakasta tästä ryhmästä niin kuin määritellä. Minkä takia tämmöiset asiakkaat eivät sitten ota sitä lainaa omasta pankista esimerkiksi niin, että siellä on oma asunto vakuutena, jolloin sitten korkokustannus on huomattavasti edullisempi? Mä uskon, että siihen on varmaan montakin selittävää tekijää. Varmaan tärkeimpänä on se, että tänä päivänä, tuossa aluksi puhuttiin alkoverkkokaupasta, niin se saatavuus, eli jos rahaa tarvii tai jotain muuta tuota tarvii, niin se halutaan aina kotiovelta toimittaa nopeasti ja helposti. Pallun täytyy toimia jouheesti ja väittäisin, että tässä tapauksessa niin me pärjätään ainakin pankkien palveluille toistaiseksi erinomaisesti siinä kilpailussa. No, keitä sitten nämä lainanantajana toimivat yksityissijoittajat on? Minkälaista tietoa teillä on heistä? Minkälaiset ihmiset lähtevät sijoittamaan näihin vertaislainoihin? No, käytännössä hyvin tavalliset säästäjät, piensijoittajat, toki miesvoittoinen sijoittajakunta vielä tällä hetkellä, mutta enemmässä määrin on ollut hauska nähdä, että myöskin naiset on lähteneet säästämään ja sijoittamaan vertaislainoihin. Tietenkin tällä hetkellä moni sijoitusmuoto on ollut hyvin vähän tuottava ja etsitään jotenkin vaihtoehtoja. Minkälaisilla summilla ihmiset sitten lähtevät näihin? Ihan muutamista satasista ylöspäin, mutta käytännössä keskimääräiset sijoitussummat meillä on muutaman 10 000 € luokkaa. Juuri näin. No, lakimies Paula Hannula Kilpailu- ja kuluttajavirastosta. Vertaisena toimintaa koskeva sääntely uudistuu nyt vuodenvaihteessa. Mikä nyt muuttuu ja miksi tähän muutokseen oli tarvetta? Nykytilassahan kahden yksityishenkilön väliset sopimukset eivät ylipäänsä kuulu kuluttajasuojan piiriin, eli esimerkiksi vaihtoehtoinen riidanratkaisu ei ole käytettävissä tai lainojen osalta esimerkiksi korkokattosääntely tai kuluttajaa sitten maksuviivästystilanteissa suojaavat säännökset siitä, että minkä verran voi korkeintaan tulla sitten seuraamuksia siitä viivästyksestä tai perintäkuluja, niin näähän ei koske yksityishenkilöiden välisiä lainasopimuksia. Ja sitten jos katsotaan tätä vertaislainamarkkinaa, mikä meillä on ollut, niin niissä tapauksissa, kun on arvioitu tiettyjä toimintamalleja, niin on kyllä päädytty siihen, että tämä vertaislainayritys on tosiasiassa toiminut sellaisessa roolissa, että on päättänyt siitä, että kenelle luottoa myönnetään ja minkälaisin ehdoin. Ja niin olen sitten toiminut kuluttajansuojalainsäädännön näkökulmasta itse asiassa kuluttajaluoton myöntäjänä kuluttajalle, joten nykyisinkin on katsottu ainakin tiettyjen toimintamallien osalta, että lainanhakijan näkökulmasta se sopimus on tullut kuluttajansuojasääntelyn ja muun muassa sitten korkokattosääntelyn piiriin, jos on alle 2 000 € luotosta kysymys. Ja Nyt sitten tietysti tämä joukkorahoituspuoli on säännelty erikseen ja samassa yhteydessä sitten täällä kuluttajaluottolainsäädännön puolella on pohdittu, että mitä on tarpeen sitten mahdollisesti säännellä vertaislainojen osalta ja on päädytty siihen, että silloin kun yritys toimii välittäjänä, vaikka olisikin yksityishenkilöiden välinen lainasopimus kyseessä, niin välittäjän tulee huolehtia, että nämä tietyt kuluttajasuojaavat säännökset otetaan siinä lainasopimusta solmittaessa ja lainasopimuksessa sitten huomioon. Muuttaako teillä tämä vuodenvaihde toimintatapa vai oletteko toiminut näin tähän asti? Joo, ei muuta millään tavalla. Me ollaan toimittu koko historiamme ajan niin vallitsevan lainsäädännön mukana ja noudatettu sitä. Ja sitten tietysti uusi lainsäädäntö pitää sisällään myös sen, että jatkossa vertaislainayritysten, silloin kun toimivat pelkästään välittäjänäkin, niin tulee rekisteröityä luotonantaja- ja vertaislainan välittäjärekisteriin ja sieltä tulee sitten muun muassa sääntelyä asiakasvarojen säilyttämisestä. Juuri näin. Mikä on sijoittajien kannalta taas sitten tärkeää. Tiedetään, ketkä tuolla markkinoilla toimii.
Mennään tässä välissä lyhyelle katkolle ja jatketaan sen jälkeen keskustelua. Markkinaraadissa ruoditaan tänään vertaislainoja. Jouni Hintikka, Fellow Financella, eli teillä luottojen suuruudet vaihtelevat yksityishenkilöille myönnettävissä lainoissa sieltä 500 eurosta 15 000 euroon, mutta yritykset voivat saada jopa 1 000 000 luottoja. Miten näissä lainoissa korot määräytyvät ja minkä suuruista korkoa näistä lainoista yleensä peritään? No, käytännössä korot määräytyy puhtaasti huutokauppaperiaatteella, eli käytännössä halvinta lainaa joko sille yksityishenkilölle tai yritykset tarjoava sijoittaja niin saa lainatarjouksensa yleensä läpi ja käytännössä sitä kautta niin kun odotetaan puhdasta markkinataloutta ja annetaan markkinahinnoitella sitten jokainen lainahakemus erikseen. Juuri näin. Eli tässä sijoittaja voi sitten itse määrittää, että minkälaista tuottoa sitä lainasta sitten haluaa, kun juuri näin tämän lainanottajan. Juuri näin. Edullisimmat pääsevät mukaan. Minkä suuruisia korkoja tämmöisissä noin 5 000 euron kulutusluotoissa te peritään? No, tältä keskimäärin vuotuiset nimelliskorot liikkuu 8 ja 16% välissä. Nyt puhutaan sekä yrityksistä että kuluttajista sekä että. No, kesällä 2013 voimaan tullut korkokattosäännös kieltää yli 50% suuruisen todellisen vuosikoron alle 2 000 euron kulutusluotoissa. Miten suuri todellinen vuosikorko voidaan vielä sitten katsoa kohtuulliseksi tämän ylimeneviltä osilta? Paolo Hannula. Jos katsotaan yleisemmin nyt luottomarkkinoita sen korkokattosääntelyn säätämisen jälkeen ja juuri niitä sitä niin kuin sama toimialaa, johon se sääntelyn oli ajateltu sitten koskevan, niin nyt on ollut yleistä, että todelliset vuosikorot on ollut yli 100%, jopa joissakin tapauksissa yli 200 tai yksittäisissä jopa yli 400. Eli puhutaan hyvin poikkeuksellisen korkeista todellisista vuosikoroista, jossa siis huomioidaan ne kaikki luottokustannukset siitä luotosta. Ja jonkin verran tästä on nyt sitten ratkaisukäytäntöä jo, että missä se kohtuullinen taso menee, kun ei ole nimenomaan sitä korkokattosäännöstä näissä yli 2 000 euron luotoissa. Ja korkein oikeus tuossa noin vuosi sitten totesi yhtä sellaista noin 122 suuruista todellista vuosikorkoa koskevaa asiaa käsitellessään, että se oli ainakin kohtuuton ja ylipäänsä, että kohtuuttomuutta arvioitaessa myös korkokattosääntelyn ulkopuolisten luottojen osalta pitää huomioida se korkokattosääntelyn asettama taso. Ja tämän pohjalta on sitten tietenkin kuluttajariitalautakunnassa käräjäoikeuksissa käsitelty asioita, mutta kokonaisuutena tilanne on valitettavasti sellainen, että kuluttajat ei näiden kohtuuttoman suurten luottokustannusten osalta kyllä pääse oikeuksiinsa eri syistä. Eivät voi pysty tai halua riitauttaa niitä luottokustannuksia silloin, kun ne on kohtuuttoman suuret. Kuluttaja-asiamies on tietysti tehnyt erilaisia valvontatoimenpiteitä ja kartoittanut tätä tilannetta tässä kuluneen 3 vuoden aikana korkokattosäännöksen säätämisen jälkeen. Ja tältä pohjalta tehtiin tuossa kesällä sitten selvitys tästä tilanteesta, ikään kuin 3-vuotiskatsaus, että miten se 3 vuotta sitten voimaan tullut lainsäädäntö on toiminut. No, miten se on toiminut? Olemme päätyneet siihen, että oikeastaan muuta vaihtoehtoa ei olisi korjata näitä kohtuuttoman suuria luottokustannuksia aiheuttavia velkaongelmia, joihin siis oli alun perin 3 vuotta sittenkin tarkoitus puuttua, kuin sitten säätämällä kattavampi korkokattosääntely. Eli myös nykyistä sääntelyä kierretään sillä, että tätä alle 2 000 rajaa sitten venytetään ja tehdään sitten isompia luottolimittejä. Mutta Jouni Hintikka, puhutaan vertaislainoista ja hakijoista. Ihan kuka tahansahan ei lainaa sitten saa. Minkälaisia asioita te selvitätte henkilöltä tai yritykseltä, joka on hakemassa lainaa? Miten osa näistä hakijoista karsiutuu jo tässä selvitysvaiheessa? No, käytännössä, jos lähdetään siitä, että kuinka paljon karsiutuu pois, niin 70% karsiutuu heti hakemuksen päätteeksi ja viime kädessä niin lainoista vain 7% tulee rahoitetuksi meidän palveluvälitykselle. Eli siis suurin osa syystä tai toisesta, joko laina hylkääntyy matkan varrella tai esimerkiksi tulotietojen todentamiseen ei toimiteta riittäviä tosiaan. Mitä tietoja te keräätte luottoa hakevalta asiakkaalta?
No, henkilön perustietojen lisäksi luonnollisesti niin kerätään ammattitietoja, tulo- ja menotietoja, talouden kokoon liittyviä tietoja. Oikeastaan semmoisia demografiatietoja, millä ollaan todettu historiassa olevan merkitystä se ihmisen arviointiin, että onko ihminen hyvä vai heikompi luoton takaisinmaksaja. Selvitettekö henkilön luottotietoja? Kyllä selvitetään. Ja jos ne on mennyt, kaikki niin lainaa ei saa? Kyllä, ja se on tietenkin yksi merkittävä syy, miksi lainahakemuksen hylkääntyy. No mitä sitten lainan antajalta, sijoittajalta vaaditaan ja minkälaista tuottoa sijoittaja voisi odottaa saamansa näistä vertaislainoista? No, käytännössä lainanantaja kautta sijoittaja niin voi meidän palvelun rekisteröidyssään, niin oikeastaan kuka tahansa saa palvelun avattua, kun on täysi-ikäinen ja pystyy henkilöllisyyden todentamaan sekä myöskin antaa omista voisi sanoa, sijoituskokemuksista ja tietämyksistään semmoisia tietoja, että pystytään näkemään, että hänellä on jonkunlainen sijoituskokemus. Luonnollisesti me halutaan vapaaehtoisesti myös katsoa, että henkilöllä on, voisi sanoa, riittävä kokemus. Ihan ensimmäinen sijoituskohde ei välttämättä ole hyvä, että se on ei mielekästä varmasti. Minkälaista tuottoa näistä sitten voi odottaa saavansa? No, tällä hetkellä keskimääräiset tuotot on yli 10% luokassa meillä pyörineet, eli siinä mielessä hyvin kilpailukyvystä korkeata tuottoa on mahdollista saada. No mitä sitten tapahtuu, jos vertaislainaa ottanut ei pystykään maksamaan lainaa takaisin? Onko sijoittaja jotenkin suojattu tämmöiseltä luottotappioriskiltä? No tällä hetkellä luottotappioriski on rajattu 30% maksamattomaan luoton pääomasta. Eli tietenkin kaikista paras suojautumiskeino kaikessa sijoitustoiminnassa on varmasti se hajautus. Eli hajauttaa mahdollisimman moneen sijoituskohteeseen, niin se on tässäkin. Mutta voisi sanoa, että niiden osalta, mitkä sitten jää mahdollisesti maksamatta niistä lainoista, niin niille löytyy hinta ja tällä hetkellä se on tosissaan erinomainen ja antaa tietenkin turvaa sijoittajalle. Myös maksamaton laina on arvokas. Tämä siis teidän palvelussa, mutta jos ajatellaan yleisesti ottaa vertaislainoja, niin jos sitten luotto ei pysty maksamaan takaisin, niin sijoittajalainantaja kantaa tästä sitten sen tappion. Kyllä. No miten moni vertaislaina jää teille maksamatta? Meillä toteutunut tappiot on ollut 3% kaikista myönnetyistä lainoista ja käytännössä se on se lopputulema, mikä on sitten tappioiden osuus ollut tällä hetkellä ja näyttää siltä, että alenemaan päin ei ollut koko ajan. Miltä paljonhan tuo 3% kuulostaa näissä vertaislainoissa? Varmasti siinä on sitten eroja myöskin eri yritysten välillä ja tietysti vertaislainamarkkinoilla toimii erilaisia yrityksiä erilaisilla toimintamalleilla, että kuluttajan näkökulmasta tietysti, jos nyt on lainaa hakemassa, kannattaa vertailla, mitä tietoja yritys antaa itsestä toiminnastaan ja kannattaa vertailla sitä hintaa niin kuin ylipäänsäkin luottoa harkitessaan. Ja samaten tietenkin sijoittajapuolella niin kannattaa tutustua siihen, että mitä tietoja sitten kerrotaan siitä toiminnasta. Kannattaa vähän kilpailuttaa näitä palveluntarjoajia. Toimii kaikessa. Hei, tässä vaiheessa kiitän keskustelusta tästä aiheesta ja mennään tuttuun tapaan tähän ohjelman lopuksi tuohon Markkinaraadin salkkuun. Salkkuhan on nyt syksystä alkaen hieman paremmin kehittynyt kuin vertailuindeksi. Katsotaan vielä tuota viikkonmuutosta, se meni aika lailla samoin ja salkussahan tällä hetkellä on osakkeita. Näin silloin Stora Enso, Kone ja F-Secure nousu viikon aikana jonkun verran. Jouni Hintikka oli tuonut tehdä muutoksen tähän salkkuun, mikä nyt lähtee ja mitä otetaan tilalle. No jos hajautusmielessä vertaislainoja tai joukkorahoituslainoja tuohon salkkuun saada laitettua, niin vaihdetaan siinä tapauksessa Innofactor hyvä syksyn jälkeen uuteen DNA:han niin sanotusti, eli merkitään osakeannista tällä viikolla DNA:ta. DNA:ta salkkuu lisää. Hyvä. Oikein paljon kiitoksia vielä tästä keskustelusta.